sitten on avattu 350 kertaa lohi sempi. Hei! Köyhän miehen samppanen. Joo, hyvä juttu. Tuo on hieno boksaari. Mitäs se on? Ja saadaan siihen, että ottaa pikkasen taaksepäin. Joo, mun mielestä sitä täytyy yksi ainoastaan, siitähän se menee. Huomenta. Jarin kanssa niin. Muistaa. Mä oon pannut sen ehdotuksen, mä oon aina aikaisemmin Tommin kanssa. Okei, niin sitten ottaa vähän, kyllä sisältä tulee. Miten me tässä harjoitetaan? Mun mielestä. Se on hyvä. Kuvien päälle puhun minä, sitten mä sanoin jotain, sitten ehkä sinä sanot jotain. Mä sanon ehkä sen, että kaikki ehdokkaat tulee samalla ovella. Monsieur President. Ei, älä sano niiden kuvien päälle. En tietenkään. Puhutko kuvien päälle? Joo. Okei, mä sanon jälkeen. Peter. Ja sitten seuraava suurhenkilö osuus tätä, koska Mannerheim. Luula- ja teknillisen yliopiston tutkijan mukaan hevostytöistä tulee huonoja, kelvottomia ja tyhmiä johtajia. Mm-hmm. Pitääkö paikkansa vai ei? Ruotsissa lopulta olet tekin tiedettä. Riitta, tuntee hevosasiat, mitä on sulle. Joo. Pitääkö mun nyt sanoa? Ei. Joo, ei. Mutta sinun pitää perustellakaan sitten, miksi tämä ei pidä paikkaansa. Tai pitää paikkaansa. Mm-hmm. Tulee teikille terveisiä. Kaukaiselta, kadotetulta sukulaiselta. Joo. Tuossa on varmaan paljon keskusteltavaa. Sikäli on hyvä pitää tuolla kylään. Sikäli on hyvä keskustelu, koska ne on susipari. Susipari. Maradona on tullut. Ei siinä mitään. Ei tässä ei tarvitse kävellä tänne. Viikon kulttuuriuutisen eli Mannerheim-elokuvan valmistumiseen ja päänäyttelijän valitsemiseen. Markus Sölinin ja Reni Harlinin 10 vuotta valomerkinnäinen. Joo, eli tässä ne muistikuvat sitten, jotka ei mene lähtevään. 10 vuotta. Joku nauha. Tässä on mulla se hieman. Tämä paikka. Sitten, kenestä suurmiestä pitäisi tehdä elokuva? Se oli jokaisella oli joo. Joo. Tämä on vähän hankala. Mitä sä sitä olet ajatellut siihen? Kenestä suurmiestä pitäisi tehdä elokuva? No mä oon vähän huolissani siitä, kun se Renny Harlin tekee sen Mannerheim-leffan, että tuleeko siitä semmoinen niin Hollywood-meininki. Onko se sitten niin Mannerheim yksin suomikonepistoolin kanssa siellä niin kuin linjojen takana, että jippikaijei, motherfuckers. Ja mitä muuta meidän pitää yhdistää? Sitten ei pelasta maaseutu, niin mä laitan, että siis se on... Sitten sen jälkeen tulee se varski leffajuttu, että kenestä pitäisi tehdä, kenestä merkkihenkilöstä. Ja kuka ohjaa? Mikä on? Oletko sä miettinyt sitä? No. Näin kerran, jos tässä näin. Kohta kerran. Annetaan iso kautta. Teidän varmaan teillä on hyödyllistä tietää tässä, jos ette ole lehdistä lukeneet sitä, että uudessa tuntemattomassa suunnitelmassa venäläiset ovat pesukoneet. Ja jääkaapit. Venäläinen karhu on pesukarhu. Se on totta. Ja sitten on siinä luvussa varmasti ollaan Halosen ja Niinistön ja Kekkosen lisäksi myös ranskoja. Joka ammutaan näyttää, ammutaan törkistä. Tai oikeastaan heidän kuvansa.
Ransuhan elää ja voi hyvin. No kysyn ohjelmassa, onko tää se mun oikein? Tunnetteko te Kaurismäen leffoja, joissa puhutaan korostetusti kirjakieltä ja hyvin hitaasti? Tiedätte? Tuli pahan vaan mieleen. Mutta ennen kaikkea, mistä tämä kunnioitetaan tämä liikkuinen yleisö? Mites No niin, ja puoli minuuttia nauhoituksen. Oikeasti mun esi-isäni oli Ruotsin kuningas toisin kuin... Oli. Mutta oliko sama kuningas kuin meidän? Hei, ohjaaja! Mä päätän niitä näitä ohjaaja. Mun täytyy kysyä, että näytäisikö niinku läskille? Joo. Ei, mulla on toinen vaate, mutta Peikänä jotain sanoo, kumpi on paljon. 10 sekuntia. Nyt taas saa oikein puolet kuvata. Nyt nouset ja näytäisikö, että näytäisikö kyllä sulle. Vaihdetaan.